huomenta. Ollaan menossa ilmeisesti Lauran nimipäivä houkutuksessa. Lempparipaikka. Ja sittenkaan meidän piti käydä joku naulakko vielä ehtimässä. Tässä vaiheessa käytiin sillä houkutuksessa kahvilla ja sitten kierrettiin vähän kauppoja siinä keskustassa samalla. Ja me luulin, että me kuvasin koko reissun ja että siitä olisi tullut varmaan tunnin verran materiaalia, mutta eipä sitten tullutkaan. En tiedä, ne hävisi johonkin. Mutta ei tarvita siihen sen enempää, vaan mennään katsomaan mitä sitten tapahtuu. Onko kissa koton? Kissi! Ei vaan tahtonut vastata. Etkö tahtonut vastata? Nyt ei pidä kiinni, sen takia semmoinen vaikea. Joo, kun se liimakottelee, ei lennellä. Näköjään. Käyttöohjeet. Joo. Ja saatana messinkin siihen ruuviin. Enää kannat lähinnä kestää siihen. Aamutakin siihen ja sitten vielä minunkin aamutakin. Nyt meillä on aamutakeinen naulakko. Ja ostinhan me jotakin sieltä kauppoilta. Ne tulee tässä. Huulirasvaa. Ja viiksisakset. Kerro. Joo. Teen. Mitä sä haluat? Saanko ihan itse päättää? No, mutta se ehdottaa meitä sitten sen mukaan mitä Mä haluat. haluaisin ankan maksaa. Ja. Teitkö spagettia ja jauhelihakasta? Nyt me rupean tekemään ruokaa. Mie kävin nyt vähän kuvailemassa pitkän valotusajan kuvia tuossa, niitä voisin jonkun vaikka laittaa tähän videollekin. Ja tällä jättyy kyllä näpit siihen malliin, että on pakko lähteä välillä lämmittelemään.
näin sitten meni se meikäläisen 3. talvilomapäivä. Kommentoi mitä mieltä oot videosta ja huomenna sitten taas pukkaa uutta videota. Kiitos, kiitos.